Löytyykö? Ei näy. Pirskatti. Etsikää kaikkialta, selvä. Todella sitkeää porukkaa. Havaimon. Mitä? Siitä mitä sanoit. Kun sanoit, että Nobitaku jotenkin. Katso. Tämä on... Tiedätkö robottien valvontayhdistyksen? Joo, siellähän robottien suorituskykyä arvioidaan. Tämä on sinne toimitettu raportti. Kissarobotti ei paranna kelvotonta lasta sen todistamiseksi. Kuka kumma tuollasta? DG-yhtiö, firma joka kehitti koirarobotteja. Sitä lasta käytettiin vain hyväksi. Kuinka kauan meidän pitää olla täällä? Minä haluan kotiin. Kotiin ihan minne? Katokaa. Hienosti heitetty One. Miltä näyttää? Upea One. Tee se noin, One. Onnistuin, hyvä poika, One. Uusi on aina vanhaa parempi. Sellaisia ihmiset loppujen lopuksi ovat. Mennään pelastamaan ystävämme. Oletko tosissasi? Näithän sinäkin. He ovat tosissaan. Minä sanoin Nobitakunille, että ystävistä pitää huolta. Silloin minun on näytettävä itse esimerkkiä. Se on meidän lastenhoitaja kissarobottien tehtävä. Joo. Joo. Jos tulee tukalat paikat, minä häivyn. Siinä he ovat. Pistivätpä meidät lujille. Saaretaan heidät, selvä. Mennään, joo. Kohti 200-lukua. Sitten pääsee.